Mitä olemme oppineet kärsivät vaarallisia. Joo. Mikäs se tämä on? Hup, hei vielä. Ei me tuonne uskalla mennä rämpimään. Joo. Ups! Hei hei! Se oli ansa ja mä kävelin suoraan siihen. Hyvin tehty. Oh. Otetaan nyt vähän elämää. Siellä on elämää, hyvä juttu. Noin. Niin, tosiaan ansojakin tässä näköjään on sitten. Tässä pelissä. Enpä tullut muistaneeksi sellaista yksityiskohtaa. Hei! Vähän juoksentele. Ajaa. Joo, no tietysti, niinhän se on. No hei! Hei, hei, eipäs. Yllätetään minua tuolla lailla. Joo, toinenkin vielä. Joo, tämmönen. Hei! Varasto. Mitä se? Oho! Mikä se oli? Mä oon joku ansa, mutta... Ai niin, ne puottelee niitä. Hei, laatikoita minun päälleen. Joo. Hei, hyvä rytinä sieltä kuuluu. Oi, hei hei. Tuossa mä vaihtaa asettakin. Mut. Oi hei. Mitä vähän levoton tää ohjaus, kun minä oon pistänyt tämän Always Run. Ei tarvitse sitten syhdätä niiden näppäinten kanssa enempää. Mutta tekee se vähän siitä kehtimisestä levotonta. Oi! En tiedä itekään minne mä oon menossa. No niin, nyt on vihulaiset metistetty. Sitten päästään varmaan etenemään ihan rauhassa. Ja tuosta? No. No? Ei sitten. Tuosta. Oi hei! Mennään siellä alle. Kyytiin. Kyytiin. Noin. Tällä kertaa hissi toimi ihan kunnolla. Oi! Älä putoa. Tuonne. Tulita. Joo hei. Näin se toimii. Parhaimmillaan. Oi, tule lähemmäksi. Tule, tule. Olis kiva räjähtää sit. Ei sitten. No näyttää hyvältä. No se juoksittelee siellä kuin päätön kana. Joo, tästä saa tosiaan sen 50 ekstra. Näköjään. Ei tuo meinas jää. Älä juoksentele. Hei! Mm.
Kipastaa tuonne ylös vielä. Kaikenlaisia nappeja täällä. Tuossa saa vaan manat täyteen, joka ei tarvi ottaa sitä. Aha! Ajaa! No, joo, se on näköjään sitten reitti eteenpäin, mutta painetaan myöskin tätä nappia. Ei, väärä nappi. Tuosta. It's jam. Ai. Se sitten jumissa. No, ainakin etenemisreitti on selvä. Ups, tän vaan. Nyt pitää varmaan tallentaa. Noin. Hyvä, eteenpäin. Oi, tuo pitää räjättää! Oi! Ei, kun mä oon räjättänyt, sun tuli... Ah! Oi, se olisi ollut niin hyvä. Käy se näinkin. Ui, kiva tää joku tulitaika. Tulipallo. Tää on vähän tämmönen. Tämmönen taika, mikä taika. Tuon saa sitten ilmeisesti myöhemmin auki. Mennäkö tuonne vai... Joku mölisi jossakin. Joo. No, mennään tänne. Ei, oho, sinne ei pääse. Mä oon nyt käykköä pelosti. Tästä alas. Varovasti. Oli vaan manaa. Alaspäin. Joku vielä rotta vikisee jossakin. Varmaan täällä. Joo. Täällä on eteen. Tuo on nyt täynnä, niin vois käyttää tuota keppiä, tuota helvetin keppiä. Tätä. No joskus sitä... Jos ei kuulu ihmeen mölinää. Mä joskus oon sitä Heretic 1 pelannut ja niillä oli näitä samanlaisia aseita vähän. Tätä tämmöstä ja... Jos nyt oikein muista. Vai oliko se... Oliko se Hexen? En muista, kun siitä on niin paljon aikaa. Hei siellä! Siellä. Noin. Nyt tekis mieli ihan käydä hakemassa... Äkkiä hakemassa yksi tommonen leivapää. Sotat jumii siinä yhdessä kasassa. Yhdessä. Noin. Ei tässä varmaan sitten muuta kuin... Laitetaan tota nappia. Oho, alaspäin. Sinne vaan sitten. Oho, siellä on kala. Hei, hei! Ouch. Palaan. Haukataan happea uudestaan. Kaloja. Voin näkkimään varpaita. Oi, siellä on joku. Kyllä. Paistettua. Ahventa tai jotain. Väli palaa. Mitäs sitten? Varmaankin.
tästä ylös. No joo joo, mä oon hoputus siinä ukko. On toisilla kiire. Mitä arottia. No joo, vaihdetaan nyt vai. Tällä vaan. Hei! No! Hei hei! No! No! Vielä muutama. Tulee nyt sieltä. Pitäis olla kerralla kaikki, mitä te ootella tässä. Vielä se on. Vielä näkyy. No siinä taisi olla kaikki. Joo, sitten mennään ylöspäin seuraavaksi. Tuosta vähän leijuvia päitä. Hei, vielä! Noin. Ai, ja tämäkin aukes, no. Joo. No eipä sinne tarvii mennä. Ops. Nää varoitte ei hyppi, ties mihin kuiluihin. Just niin, hyvä. Hyvin tehty. Oh. Nyt pitäis sitten, no tuolta pääsee. Tarvitse tuota vipuja vääntelemään. Oh. Oh. Elä jää jumiin, elä! Elä jää jumiin siihen. Oi ei, ei voi olla totta. Oh. Oh. Ylös. No nyt ei enää edes nouse ylös. Oh. Minä tulen. Siellä purraan! Mistä niin se vielä tuli? Nyt pitäis nyt päästä tästä. No ei sitä. Eihän siitä pääse. Minä tuun kohta takaa.